Moi, mä olen siis Susuti, se keltainen pupu. Ja, eli tää on siis tutustumisvideo ja mä kerron teille vähän itsestäni. Mä harrastan balettia. Oon sitä jo kauan harrastanut. Ja sitten mä tykkään tosi paljon koruissa, niin kun näkyy tässä mun päälläni on koruja. Laitan ne tätä videota varten. Sit mä harrastan myös piirtämistä. Ja sit mä oon luonteeltani aika villi. Ja mä keksin kaikki hulluja ideoita. Jos meillä on vaikka perheen kanssa tylsää lastenkaan, niin sit mä keksin aina jotain hullua. Ja tässä ajan myötä te varmaan huomaattekin, kuinka hulluja ideoita mä keksin. Kuitenkin, mä oon välillä kyllä rauhallinen. Mut tosi harvoin. Eli mä oon tämmönen villi ja hilpeä persoona. Sitten tykkään myös vähän laulaa, mutta en mä sitä silleen harrasta. Mut kyllä mä välillä lauleskelen itsekseni. Moikka! Oli kiva tutustua!